Myydäänkö hävikkiruokakaupassa pilaantunutta ruokaa? Käydään läpi syyt, minkä takia tuotteet päätyy meille. 1. Poistuvat tuotteet. Jatkuvasti lanseerataan uusia tuotteita ja se tietenkin tarkoittaa sitä, että joidenkin tuotteiden on pakko poistua. Ja sitten ne tulevat meille, kuten vaikka nämä purkat tässä. 2. Lähestyvä päiväys. Nämä tuotteet löytyy meiltä eriensä viimeiset hyllystä. Parasta ennen päivämäärä on siis lähellä, jonka takia näette enää peruspäivittäistavarakaupassa voi myydä. Nämä on kuitenkin kaikki sellaisia tuotteita, joita voi vielä hyvillä mielin käyttää, vaikka parasta ennen päiväys olisi jo mennyt ohi. 3. Syntynyt sivuvirrasta. Tämä tarkoittaa sitä, jos tuotantolinjalta tulee esimerkiksi vähän eri muotoisia tai värisiä tuotteita, jonka takia ne ei pääse niiden alkuperäispakkauksiin. Tästä esimerkkinä halvan meille tuottama fiksuruoka mix makeissekoitus. Samaa tavaraa kuin halvan muutkin karkit, mutta pikkusen persoonallisemmassa muodossa. 4. Sesonkituotteet. Vuosi on erilaisia sesonkeja täynnä ja arvatenkin kysyntä laskee saman tien, kun tämä sesonki on ohi. Onneksi me toivotaan kaikki tuotteet tervetulleeksi meille sesonkiin katsomatta. Näiden seikkojen lisäksi meille päätyy myös paljon tuotteita resepti- tai pakkausmuutosten takia, tai jos pakkauksessa tai sisällössä on jokin virhe. Tervetuloa Fiksuruoan kivijalkamyymälään tekee fiksuja löytöjä.